Salokunta on osa Karkun kappelia, joka kuuluu Sastamalan seurakuntaan. Eloa Salokuntaan ryhmä syntyi luonnollisesti. Me aktiivit olimme jo yhdessä pyhäkoulussa 50-luvulla ja myöhemmin seurakuntani on nuorissa saamassa eväät elämäämme. Jo pidemmän aikaa on ollut vireillä toive saada toinen messu kuukaudessa Salokunnan puolelle. Eloa Salokuntaan ryhmä perustettiin keväällä 2019 elvyttämään toimintaa edelleen ja kutsumaan ihmisiä Salokunnalle sanan ja sävelen ympärille pitkin Sastamalaa. Alkuvaikeuksien jälkeen toiminta on muotoutunut sanan ja sävelen illoiksi vierailijoineen kuukauden toisen sunnuntain iltoina vapaaehtoisten voimin. Tätä on toivottu, tätä lisää, sanovat kirkkovieraat, joita on 40–60 henkeä. Eloa Salokuntaan laajensi toimintaansa viime syyskaudeksi pappien avuksi. Ryhmä kokosi VT-kirkkoherra Ullakuun Ruusukallion pyynnöstä kuusi paria seurakunnan toteuttamia laitoshartauksia toteuttamaan. Syksyn 2019 aikana ryhmä aloitti projektiluontoisesti ja nyt toiminta on vakiintunut. Valmiina vierelle laajenee vähitellen koko seurakunnan alueelle niin, että joka kappelista saataisiin lisää vapaaehtoisia laitoskäyntöihin. Tarkoitus on viedä myös sanaa ja laulua tulevaisuudessa koko seurakunnan alueen senioreille, jotka eivät kykene osallistumaan seurakunnan tilaisuuksiin. Eloa Salokuntaan ryhmän vapaaehtoiset pitävät kaikille avointa rukouspiiriä. Kaikesta ryhmän toiminnasta tiedotetaan aluelehdissä ja seurakunnan nettisivuilla ja Facebookissa.